aina paperista harniska. Ratsuni on rakennettu musiikista, et voi pysäyttää enää kun on saanut vauhdista kiinni. Mun tiimi koostuu mikrofonista ja tietysti musta rimiritaretaresta. Mä puolustan pientä ja kulman takaa, voin keskariin näyttää mielipiteetäni jakaa. Isoille koville vihollisille ja juosta karkuun kotioville, mut jos kiinni jään, mulla on hihassa ässä kun itku silmässä ja räkänenässä on selittämässä, että erehdys tässä on ehdottomasti nyt päässyt käymässä. Pakoa mun täytyy olla rooli vetämässä, että se viesin hengissä elämässä. Mun nimi on Mariska, tarkasta tämä. Näytä sulle kuinka tehdään hyvin hiphopista, tarkasta tämä. Mun nimi on Mariska, tarkasta tämä. Mun nimi on Mariska, näytä sulle kuinka tehdään hyvin hiphopista. Olen roistolapsi, räävä suu, silti pohjimmiltaan ihan hyvä sydäminen juju. Antaa kritiikin sata, mut mä vahvana tuun, koska tarkkaan tiedän mitä haluun. Ja mä osaan mun jutun, teen sen omalla tylillä, ei oo saumaan saman jokaisella lylillä. Jotka pintaa näyttää levykantensa täytä tupadeillä, mutta tällä MC:llä ei oo tarvetta myydä musiikkia perseellä. Pystyn lauluni niin laulaa vaatteetkin päällä, mulla on veressä vanki, elehdin kuin manki. Joskus tuntuu, että olen sukupuoleni vanki, musta ei neitiä saa edes tekemällä. Ehkä elämästä pääsisin vähemmällä työllä, jos kampaisin hiukset ja hankkisin miehen, mut sit jäis räppäilyt puolitiehen. Mun nimi on Mariska, tarkasta tämä. Et oo aikaisemmin kuullut samanlaista naista, tarkasta tämä. Mun nimi on Mariska, tarkasta tämä. Mun nimi on Mariska, et oo aikaisemmin kuullut samanlaista naista. Ikä 20 ja jotain, mutta henkistä 5. Multa käden käänteessä syntyy 5, jos toinen, mutta aikamoinen. Tehtävä on käyttäytyä niin kuin oisin joku aikuinen. Takkuinen tukka, hiekkalaatikon kukka, lempi ohjelmana vieläkin on Ransu ja Jukka. Olen lukenut Nietzschen, Tanstoin, Platoni, mutta ainoa juttu, jonka niistä opin, on etten valmista vastausta, pystyn löytämään provokanttisin kirjoitetusta. Pyysin Jeesusta, etsin Raamatusta, enkä siltikään saanut osakseni valaistusta. Äidiltä kysyn, kuinka lintu lentää, miksi hauki on kala, kaikki tämähän hämmentää. Joten pähkäilyksiksen takas leikki kehään, harjoittelemaan kuinka hiekkakakkuja tehdään. Mun nimi on Mariska, tarkasta tämä. Kun otan kiinni mikrofonista, niin tarkasta tämä. Mun nimi on Mariska, tarkasta tämä. Mun nimi on Mariska ja kun otan kiinni mikrofonista, niin tarkasta tämä. Mun nimi on Mariska, tarkasta tämä. Kun otan kiinni mikrofonista, niin tarkasta tämä. Mun nimi on Mariska, tarkasta tämä. Mun nimi on Mariska ja kun otan kiinni mikrofonista.